Jahas, pelimieshän se sieltä saapuu saluunaan. Tervepä terve. Terve. Eiköhän tuo sun käyskentely jo riitä. Nyt soitat Elinalle ja irtisanot itses. Nyt sä menet liian pitkälle. Kuule sun takia mä oon menettänyt mun asunnon ja omaisuuteni. Mä vaan otan takaisin sen, mikä mulle kuuluu. Olihan se kaikille selvää, että mä en oo tottunut tommosiin panoksiin. Oli kuule lähellä, että mä joutunut asumaan sillä alla. Tommoset pelit, ne pitäis olla laissa kiellettyjä. Avaat oven ja heti paikalla. Se on laittanut pönkän siihen oven eteen. No miten niin? Mitä se oikeastaan sulle kuuluu? Mahtava tuoksu täällä. Ei Ei onnistu, ei. Ossi, hei. Mitäs jos me paiskattais kättä? Ja ihan hyvässä hengessä lakastaa sun hämäräpuolet maton alle. Ei. Tää ei oo enää yhtään hauskaa. Ne! Sä tuijotat. Mitä? Vielä mä kaivan sun sotkosesi. Ja sä maksat jokaisesta virheestä, minkä oot tehnyt. Tää on ihan älytöntä. Kun minä sanon, että ei käy, niin silloin sanon kanssa, että ei käy. Sano ihan viimeisen kerran. Turpa kiinni. Ja te ette lähde mihinkään. Miehet keskenään. Avaat oven ja heti paikalla. Ei ole mitään aihetta. Avaat oven ja heti paikalla. En ikinä. Avaat oven ja heti paikalla. No, mitä sun meneillään? Liikesalaisuus. Ja nyt sä sen vasta itse tajusit. Sanos muuta. Nyt kaikki muuttuu. Nyt mulla on mahdollisuus järjestää mun velat pois ja pistää mun raha-asiat kuntoon. Järjestelmällisesti. Vai onko kiireitä, vaikka joku naapuri, jota täytyisi kiristää ja ahdistella? Vaikka ihan persaukasella kaverilla taidakaan olla paljon pakattavaa. Oi Ossi. Ottaako noin tiukalle? Mulle riittää, ettei tarvitse enää nähdä sun paristaa tässä talossa. Kyllä mäkin oon helpottunut, kun pääsin hittoon täältä. Nyt mä pääsen vihdoin muuttamaan yhteen mun upean naiseni kanssa. Se on parasta, kun suhde on niin priimakunnossa kuin meillä on. Miten noin kauniissa päässä voi syntyä noin loistavia ideoita? Mä en halua, että sä astut enää jalanvaskaan tähän firmaan. Kiristät sä mua? Jep. Kerrankin sä oot ymmärtänyt asian aivan oikein. Eiköhän me kaksi lähetäkin sitten yöpuulle. Ei. Kun nyt ette lähde vielä minnekään. Otetaan pienet konjakkinapanderit juhlan kunniaksi. Jep. Kyllähän me nyt yhdet konjakkipaukut otetaan. Näin hyvää syytä ottamiseen ei heti tule mieleen. No täytyy koskaan päästä täältä pois. Seppo, nyt mentiin. Te ette lähde mihinkään. Nyt soitat Elinalle ja irtisanot itsesi. Ja suosittelet tietenkin samalla mua toimitusjohtajaksi. Turpa kiinni. Oi perkele. No niin, nyt olisi sitten kaikki työntekijät koolla. Firman toimitusjohtajana aloittaa Ossi. Hän aloittaa heti huomenna. Omasta puolesta mä haluan kiittää teitä tästä antoisasta ja mukavasta taipaleesta. Kiitos.